Radio Ispoinen. Uutiset. Ispoisten Sanomien uutishuoneelta hyvää iltaa. Kakkonen on ykkönen. Ispoislainen suosikkiartisti Saukka on tehnyt uuden version vuosien takaisesta lentopallohitistään Rakkauden pateri Oodi-viesti kakkoselle. Uusi versio kantaa nimeä Kakkonen on ykkönen ja se on tehty salolaisen maailman kauneimman ja kovimman lentopallojoukkueen Viesti kakkosen uuden tulemisen kunniaksi. Astetta raskaampi. Saukan tuottaja, kitaristilegenda Altti oli lentää persuksilleen, kun sai syksyllä sähköpostinsa uuden version pohjat. Näille rumpuraidoille ei hänelle jäänyt muuta mahdollisuutta kuin ottaa rankimmat hevisäröt esiin. Tällä kertaa emme lähteneet puolustamaan, vaan tykitimme alusta loppuun täysillä, Saukka kertoo. Yksillä otoilla ja mahdollisimman kovaa summaa myös bassot kappaleeseen soittanut Altti. Isposlaisartisti tunnetaan myös muista urheiluaiheisista kappaleistaan, joista ehkä parhaiten Saukan suurimpiin hitteihin lukeutuva Kiitos Tepsi, paras TPS. Pallon rakkauden viesti kakkonen. Kakkonen on ykkönen.